Joseph Dwayne Ricardo Onfroy syntyi 23. tammikuuta vuonna 1998 Floridassa, Plantationin kaupungissa. Hänen syntymänsä ei ollut satumainen alku tai turvallisen elämän lupaus. Se oli pikemminkin alku tarinalle, jossa epävarmuus, katkonaisuus ja selviytyminen kulkivat käsi kädessä. Josehin vanhemmat olivat nuoria ja heidän suhteensa oli epävakaa jo varhain. Hänen isänsä oli poissa suuren osan Josehin lapsuudesta ja joutui myöhemmin vankilaan. Äiti Cleopatra Bernard rakasti poikaansa, mutta kamppaili itsekin elämän realiteettien kanssa. Lopulta Joseph vietti suuren osan lapsuudestaan isoäitinsä luona Pompano Beachissä, alueella, jossa köyhyys, rikollisuus ja väkivalta olivat arkipäivää. Jo varhaisina vuosina kävi selväksi, että Joseph ei ollut aivan tavallinen lapsi. Hän oli älykäs, utelias, mutta myös impulsiivinen ja äärimmäisen tunneherkkä. Hänessä tuntui olevan sisäinen ristiriita, rauhallinen ja pohdiskeleva puoli, joka saattoi hetkessä muuttua hallitsemattomaksi vihaksi.